65 Apsu ja Niina. Ja Ville ja Aino tempasivat nollan aikaan 38-73. Mutta siis heti huomasi, kun kesän en ollut käynyt kenenkään ohjelmassa reeneissä, kun Samuli Paananen juuri ollut kentällä, niin kaikki just ne pyllistelyvirheet ja olen esteessä kiinni, niin kun ne palaa jostain. Siirtopaalikaan siirryllä. He oli kääntymässä koko ajan eri Silläkin lähtee tökki eilen. Normaalia äidin. Ja nimenomaan. Kaikki ne, mistä päässyt eroon. Niin ne löytyy heti, kun ne tekee. Siis tarvitsisi olla niinku useampi koira, että voisi tehdä itse. Silti tarvitsisi olla joku Herman! No niin. Löytyy sellaisia, mitä ei ole. Eikö niitä näe? Ja lähtövuorossa 200.